Kun tilan arvokkain sonni katosi, suurtilallinen Eero Korpela käänsi joka kiven sitä etsiessään. 3 päivän etsinnät eivät tuottaneet tulosta. Silloin hän kokosi kaikki työntekijänsä yhteen ja teki lupauksen. Se, joka tuo keisarin takaisin, saa palan maata, eikä hänen tarvitse enää olla minun renkini. Tämä pätee keneen tahansa, jolla on tarpeeksi rohkeutta. Juuri silloin Matti, renki, jota kukaan ei ottanut vakavasti, sanoi voivansa löytää sonnin. Suurtilallinen nauroi hänelle päin naamaa, mutta kun tuli aika lunastaa lupaus, kävi selväksi, ettei palkkio ollutkaan palkinto, vaan ongelma. Matti oli 23-vuotias ja tiesi jo, mitä oli olla näkymätön. Hän oli työskennellyt suurtilallinen Korpelan tilalla 15-vuotiaasta asti. Hän heräsi ennen auringon nousua ja meni nukkumaan kuun noustua. Hän kantoi painavia taakkoja, korjasi aitoja, ruokki eläimiä, teki kaiken mitä käskettiin, ja silti Korpela harvoin kutsui häntä nimeltä. Se oli aina sinä siellä, tai poika tai pelkkä kädenosoitus kohti tehtävää työtä. Tänä tiistaiaamuna tila heräsi erilaiseen tunnelmaan. Ilmassa oli levottomuutta, ihmiset juoksivat edestakaisin, äänet olivat kovia ja työnjohtaja huusi käskyjä. Matti oli navetalla, kun hän kuuli, keisari on kadonnut. Keisari, palkintoyksilö, Eero Korpelan ylpeys. Tilan arvokkain eläin, kenties koko maakunnan palkituin sonni. Jättimäinen härkä, jolla oli täydellinen turkki ja lihakset, niin tarkasti piirtyneet kuin ne olisi siihen kaiverrettu. Suurtilallinen esitteli sitä kaikissa maatalousnäyttelyissä, voitti pokaalin toisensa perään. Hän käytti sonnia todisteena siitä, että hän oli muita parempi, rikkaampi, mahtavampi, tärkeämpi, ja nyt sonni oli poissa. Matti laski työkalunsa ja lähestyi hitaasti. Ryhmä renkejä keskusteli tyhjän aitauksen lähellä. Portti oli auki, mutta se ei näyttänyt murretulta. Ei ollut merkkejä kamppailusta, ei mitään rikki. Sonni ei vain enää ollut siellä. Miten tuon kokoinen eläin voi noin vain kadota, kysyi yksi miehistä. Joku on varastanut sen, sanoi toinen. Täytyy olla. Kuka olisi niin hullu, että varastaisi suurtilallisen sonnin? Kukaan ei tiennyt vastausta. Suurtilallinen Eero Korpela ilmestyi paikalle minuutteja myöhemmin. Hän oli kookas mies, jolla oli ulkoneva vatsa, lakki aina päässään ja ääni, joka tuntui täyttävän koko ympäröivän tilan. Kun hän puhui, kaikki vaikenivat. Kun hän käski, kaikki tottelivat. Hän omisti puolet alueen maista ja piti huolen siitä, että kaikki tiesivät sen. Haluan sen sonnin takaisin viikon loppuun mennessä. Hän karjui katsoen työntekijöitä kuin nämä olisivat syyllisiä. Te käytte läpi tämän tilan joka kolkan, jos on tarvis. Ja niin he tekivät. 3 päivän ajan miesjoukot lähtivät etsimään. He tutkivat jokaisen nurkan, jokaisen laitumen, jokaisen palan tiheää metsää. He kyselivät naapureilta, tarkistivat, oliko kukaan nähnyt mitään outoa. Ei mitään. Sonni oli kadonnut kuin sitä ei olisi koskaan ollutkaan. 4. päivänä suurtilallinen oli raivoissaan. Matti näki hänen potkivan tyhjän aitauksen aitaa ja kiroilevan itsekseen. Sitten hän kokosi kaikki työntekijät päätalon eteen. Uutinen oli jo levinnyt kylälle. Kaikki puhuivat. Suurtilallinen Korpelan palkintosonni on kadonnut. Jotkut nauroivat salaa, toiset olivat hiljaa, mutta kaikki tiesivät, että tämä oli nöyryytys hänen kaltaiselleen miehelle. Te olette kaikki täysiä tunareita, hän huusi, katsoen edessään seisovia väsyneitä kasvoja. Yhdestäkään teistä ei ole mihinkään. Hiljaisuus. Kukaan ei uskaltanut vastata. Sitten suurtilallinen teki jotain odottamatonta. Hän hymyili, kierosti ja pilkallisesti. Tiedättekö mitä? Teen tämän toisin. Hän laittoi kätensä puuskaan. Se, joka tuo sonnini takaisin, saa palan maata tältä tilalta. Ryhmän läpi kulki sorina. Maata. Eero Korpela antaisi maata. Aivan oikein, hän jatkoi ääntään korottaen. Palan maata, eikä tarvitse olla renkinä. Tämä pätee kenelle tahansa kylältä, tilalta, mistä vain. Kuka löytää keisarin ja tuo sen takaisin, saa maan. Miehet vilkuilivat toisiaan. Se kuulosti liian hyvältä ollakseen totta, ja sitä se olikin. Kaikki siellä tiesivät, ettei suurtilallinen tehnyt sitä hyvästä sydämestään. Hän teki sen, koska oli varma, ettei kukaan onnistuisi. Se oli provokaatio, julkinen pilkka, tapa sanoa, te olette niin hyödyttömiä, ettette löydä sitä edes tällä palkkiolla.
Matti seisoi siinä, ryhmän takana, hiljaa kuten aina, mutta jokin hänen sisällään liikahti. Hän tunsi tilan paremmin kuin useimmat. Hän tunsi polut, joita kukaan muu ei käyttänyt, unohdetut sopukat, paikat, joihin edes suurtilallinen ei vaivautunut menemään. Kun ryhmä hajaantui, Matti ei palannut suoraan töihin. Hän jäi miettimään, ja mitä enemmän hän mietti, sitä varmemmaksi hän tuli yhdestä asiasta. Hän voisi löytää sen sonnin, mutta kun hän yritti puhua, kukaan ei kuunnellut. Matti, sinulla ei ole edes hevosta, jolla lähteä etsimään, työnjohtaja nauroi. Palaa töihin. Halusin vain sanoa, että poika, älä viitsi jauhaa. Aitaa on korjattavana. Hän yritti vielä kahdesti, ja molemmilla kerroilla hänet sivuutettiin, käskettiin takaisin ja kohdeltiin kuin huomiota hakevaa lasta. Kunnes myöhään iltapäivällä, kantaessaan polttopuita päätalon lähellä, hän näki jonkun seisovan kuistilla. Suurtilallisen tytär, Helena. Hän oli noin 25-vuotias, hiukset kiinni, yllään yksinkertaiset vaatteet ja katseessaan väsymys. Matti oli aina pitänyt outona, että hän yhä asui siellä. Huhuttiin, että hän oli yrittänyt lähteä, opiskellut kaupungissa, riidellyt isänsä kanssa useammin kuin kerran, mutta aina palannut. Tai ehkä hän ei koskaan ollut onnistunut lähtemään. Helena katsoi häntä, ja ensimmäistä kertaa päiväkausiin joku todella katsoi Mattia. Ei hänen lävitseen, vaan häntä. Tiedätkö sinä jotain siitä sonnista? Hän kysyi astuen alas kuistinportaita. Matti epäröi, mutta hänen tavassaan kysyä oli jotain erilaista. Ei pilkkaa, ei halveksuntaa. Luulen tietäväni, mistä aloittaa etsimisen, hän sanoi hiljaa. Helena astui askeleen eteenpäin. Miksi et sitten mennyt? Koska kukaan ei ota minua vakavasti. Hän oli hetken hiljaa, katsoi taakseen kohti päätaloa, missä hänen isänsä oli, ja sitten takaisin Mattiin. Minä otan, hän sanoi, ja sitten hiljempaa, melkein itsekseen, ja tiedän tasan tarkkaan miksi. Helena ei odottanut vastausta. Hän kääntyi ja alkoi kävellä kohti metsää. Matti seisoi hetken paikallaan, polttopuut yhä sylissään, ymmärtämättä mitä tapahtui. Sitten hän pudotti kaiken ja lähti hänen peräänsä. Odota, hän sanoi, melkein juosten saadakseen hänet kiinni. Tuletko sinä mukaani? Tulen, hän vastasi pysähtymättä. Mutta en siksi, että haluaisin sinun voittavan sen maan, vaan siksi, että haluan todistaa isäni olevan väärässä. Matti ei tiennyt mitä sanoa. Hän ei ollut koskaan todella puhunut Helenan kanssa. Hän oli aina ollut isännän tytär, etäinen, toisesta maailmasta. Mutta nyt hän käveli siinä, hänen vierellään, kuin se olisi maailman luonnollisin asia. Mihin suuntaan luulet sen menneen? Hän kysyi. Matti veti syvään henkeä. Hän oli miettinyt tätä siitä hetkestä lähtien, kun sonni katosi. Hän tunsi tilan joka kolkan. Hän tiesi, minne eläimet yleensä menivät karattuaan. Hän tiesi unohdetut paikat, kulkureitit, joita kukaan muu ei enää käyttänyt. Siellä on vanha polku, hän aloitti osoittaen kohti tilan perällä olevaa tiheää metsää. Kukaan ei ole kulkenut sieltä vuosiin, mutta olen nähnyt karjan jälkiä sillä alueella. Jos keisari lähti yksin, se on voinut mennä sinne. Siellä on vettä, varjoa ja se on kaukana kaikesta. Helena katsoi suuntaan, johon hän osoitti. Se oli tilan osa, jossa hänkin harvoin kävi. Umpeen kasvanut, villi, sellainen paikka, josta suurtilallinen ei edes vaivautunut välittämään. Mennään sitten, hän sanoi. He kävelivät aluksi hiljaisuudessa. Aurinko paistoi korkealla, mutta metsän sisällä lämpötila laski. Puut kaartuivat yläpuolella luoden vihreän hämärän. Maa oli kuivien lehtien peitossa, jotka räsähtelivät joka askeleella. Matti kulki edellä, raivasi tietä, väisteli oksia ja etsi merkkejä. Noin 20 minuutin kuluttua Helena rikkoi hiljaisuuden. Oletko aina halunnut lähteä täältä? Matti katsoi taakseen yllättyneenä kysymyksestä. Lähteä tilalta, hän mietti ennen kuin vastasi. Kukaan ei ollut koskaan kysynyt häneltä sitä. En tiedä, haluanko lähteä, hän sanoi hitaasti. Mutta tiedän, että haluan lakata olemasta näkymätön. Helena ei vastannut heti. Hän vain jatkoi kävelyä, mutta Matti huomasi hänen ymmärtäneen, koska hänkin tiesi, mitä oli olla näkymätön, eri tavalla, mutta tiesi kuitenkin. He jatkoivat matkaa vielä tunnin. Polku kävi yhä vaikeakulkuisemmaksi. Paikoitellen heidän piti kumartua päästäkseen eteenpäin, toisinaan astua varovasti, etteivät liukastuisi.
Matti pysähteli välillä, tutki maata etsien jälkiä, katkenneita oksia, mitä tahansa, mikä viittaisi suuren eläimen kulkeneen siitä. Ja sitten hän näki sen. Katso tänne, hän sanoi polvistuen kuivuneen mutalammikon viereen. Helena tuli lähemmäs. Maassa, selvästi erottuvana, oli suuren, painavan sonnin sorkanjälki. Tuore. Onko se hänen? Hän kysyi. Matti katsoi ympärilleen. Edessä oli lisää jälkiä, jotka johtivat kohti metsän halki virtaavaa puroa. Luulen niin, hän sanoi tuntien sydämensä kiihtyvän. Se on kulkenut tästä. He jatkoivat jälkiä seuraten. Puro ilmestyi näkyviin muutaman minuutin kävelyn jälkeen. Vesi virtasi matalana ja kirkkaana, pitäen hiljaista solinaa. Ja siellä, rauhallisesti vettä juomassa, oli keisari. Sonni nosti päänsä, kun se näki heidät. Se ei näyttänyt pelästyneeltä, vain uteliaalta. Se oli valtava, vieläkin vaikuttavampi kuin Matti muisti. Turkki kiilsi jopa metsän varjossa, käyrät sarvet olivat täydellisen symmetriset. Eläin, joka oli arvokkaampi kuin monen ihmisen elämä sillä seudulla. Löysimme sen, Helena kuiskasi kuin ei uskoisi sitä todeksi. Matti astui hitaasti eteenpäin tekemättä äkkinäisiä liikkeitä. Hän tunsi sonnit, tiesi miten lähestyä. Keisari tarkkaili häntä, mutta ei liikkunut. Matti ojensi kätensä, puhui hiljaa, rauhoittavia sanoja. Sonni puhahti, mutta ei perääntynyt. Muutama askel lisää, muutama sana lisää, ja sitten Matti oli tarpeeksi lähellä koskettaakseen eläintä. Hän silitti sonnin kaulaa, tunsi jännittyneet lihakset nahan alla. Keisari käänsi päätään kuin tunnistaen. Kuka siinä oli? Matti otti vyötäisillään roikkuvan köyden ja sitoi sen eläimen kaulaan varovasti, napakasti, mutta kiristämättä. Onnistuit, Helena sanoi, ja hänen äänessään oli jotain erilaista. Se ei ollut vain yllätystä, se oli kunnioitusta. Matti veti köydestä kevyesti. Keisari vastusti hetken, sitten alkoi kävellä hitaasti, riitelemättä, aivan kuin se olisi vain odottanut jonkun tulevan hakemaan. Paluumatka oli hitaampi. Heidän piti edetä rauhallisesti. He eivät voineet pakottaa sonnia, eivätkä ottaa riskiä, että menettäisivät sen uudelleen. Aurinko oli jo laskemassa, kun he pääsivät ulos metsästä. Tila ilmestyi heidän eteensä, päätalo kukkulan laella ja navetat hajallaan sen alapuolella. Ja silloin Matti tajusi. Kaikki näkisivät, kaikki saisivat tietää. Hän, renki, jota kukaan ei ottanut vakavasti, oli löytänyt sonnin, jota kukaan ei ollut onnistunut löytämään. He kävelivät yhdessä pääportille asti. Muutama lähistöllä ollut työntekijä pysähtyi kesken töidensä, katsoi ja vaikeni. Sitten yksi heistä pudotti työkalunsa ja juoksi kohti päätaloa. Minuutteja myöhemmin suurtilallinen Eero Korpela ilmestyi kuistille. Hän astui portaita alas hitaasti, kuin ei uskoisi näkemäänsä. Hän tuli lähelle, katsoi Sonnia, katsoi Mattia, katsoi Helenaa. Mistä sinä sen löysit? Hän kysyi, eikä hänen äänessään ollut enää pilkkaa. Siinä oli jotain muuta, jotain mitä Matti ei osannut tarkalleen tunnistaa. Ehkä yllätystä, ehkä suuttumusta. Perämetsästä, Matti vastasi, vanhan puron varrelta. Suurtilallinen ei sanonut hetkeen mitään. Hän vain seisoi siinä, katsoi Sonnia kuin laskelmoiden jotain. Muita työntekijöitä alkoi kerääntyä ympärille, uteliaina, hiljaisina todistajina. Sitten suurtilallinen ojensi kätensä, otti köyden Matin kädestä ja sanoi katsomatta häneen, teit osasi. Matti päästi irti köydestä. Suurtilallinen veti keisaria kohti navettaa, mutta ennen kuin hän etääntyi kokonaan, hän pysähtyi, käänsi päätään sivulle ja sanoi sillä samalla tutulla pilkallisella äänensävyllä, huomisaamuna tulet mukaani valitsemaan maasi. Ja hän lähti. Matti jäi seisomaan siihen. Hän ei tiennyt, pitäisikö hänen olla iloinen vai peloissaan. Koska kaikki, jotka tunsivat Eero Korpelan, tiesivät yhden asian. Kun hän lupasi jotain tuolla äänensävyllä, jokin oli vialla. Helena kosketti hänen käsivarttaan kevyesti. Ole varovainen, hän sanoi, tarpeeksi hiljaa, jotta vain Matti kuulisi. Isäni ei koskaan häviä, silloinkaan kun hän häviää. Matti tuskin nukkui sinä yönä. Hän makasi renkituvan kapealla sängyllä, tuijotti puista kattoa ja yritti ymmärtää, mitä oli tapahtunut. Hän oli löytänyt sonnin, tehnyt mahdottoman, ja nyt hän saisi maata. Maata, jota hän ei ollut koskaan kuvitellut voivansa omistaa. Mutta Helenan sanat kaikuivat hänen päässään.
Isäni ei koskaan häviä, silloinkaan kun hän häviää. Kun aurinko nousi, Matti oli jo hereillä. Hän pesi kasvonsa kylmällä vedellä vadissa, puki ylleen vähiten repeytyneen paitansa. Se ei juuri eronnut muista, mutta se oli paras, mitä hänellä oli. Hän meni ulos renkituvasta ja jäi odottamaan päätalon lähelle, kuten suurtilallinen oli käskenyt. Tila heräili hitaasti. Jotkut työntekijät olivat jo töissä, toiset kulkivat Matin ohi ja vilkuilivat sivulle. Kukaan ei sanonut mitään, mutta hän tunsi katseiden painon. Joissakin oli kateutta, toisissa sääliä, aivan kuin he tietäisivät jotain, mitä hän ei vielä tiennyt. Suurtilallinen ilmestyi melkein tuntia myöhemmin. Hän astui ulos päätalosta, lakki jo päässään ja saappaat mullan tahrimat. Hän tuskin katsoi Mattia, viittasi vain kädellään, että tämä seuraisi. He kävelivät hiljaisuudessa. He ohittivat navetat, vihreät laitumet, joilla karja laidunsi rauhassa, ja viljelykset, jotka jatkuivat niin kauas kuin silmä kantoi. Kaikki se oli suurtilallisen omaisuutta, hektaareittain hedelmällistä, tuottavaa, arvokasta maata. Matti tunsi sydämensä hakkaavan. Mikä tahansa pala tuota maata olisi enemmän kuin hän oli koskaan uskaltanut unelmoida. Mikä tahansa nurkka, mikä tahansa tilkku. Mutta he jatkoivat kävelyä. He ohittivat hyvät alueet, ohittivat paikat, jotka Matti tunsi. He jatkoivat kävelyä, kunnes saapuivat tilan perimmäiseen osaan, kauas, eristyksiin, paikkaan, jossa Matti harvoin kävi, koska sinne ei ollut syytä mennä. Suurtilallinen pysähtyi. Tässä se on, hän sanoi osoittain eteensä. Matti katsoi ja tunsi vatsansa vajoavan. Hänen edessään oli pala maata, kuiva ja halkeillut. Ruoho oli harvaa, kellertävää, melkein kuollutta. Muutama käppyräinen puu oli hajallaan maapalalla, mutta ne näyttivät enemmän luurangoilta kuin eläviltä kasveilta. Maa oli kovaa paikoin kivistä, ja siinä vallitsi hylätyn paikan raskas hiljaisuus. Tämä maa on nyt sinun, suurtilallinen sanoi, ja hänen suupielessään oli hymy. Se ei ollut onnellinen hymy. Se oli jonkun hymy, joka oli juuri voittanut jotain. Matti ei saanut sanaa suustaan heti. Hän vain katsoi maapalstaa, kuivaa maata, kuolleita puita. Mutta eihän täällä kasva mitään, hän sanoi, ja ääni tuli ulos hiljaisempana kuin hän oli aikonut. Ei ole minun ongelmani, suurtilallinen, vastasi kohauttaen olkapäitään. Lupasin maata, en luvannut hyvää maata. Sinä teit osasi, minä tein omani. Kaikki on selvää. Ja se oli totta. Teknisesti ottaen suurtilallinen oli pitänyt lupauksensa. Hän oli antanut maata. Hän ei vain ollut määritellyt, millaista maata, ja nyt Matti ymmärsi hymyn, ymmärsi äänensävyn, ymmärsi kaiken. Kaikki, jotka ovat yrittäneet viljellä täällä, ovat luovuttaneet, suurtilallinen jatkoi ottaen savukkeen taskustaan. Maa on kelvotonta, liian kuivaa, liian kovaa, mutta se on maata, ja nyt se on sinun. Hän sytytti savukkeen, veti pitkät henkoset, puhalsi savun ulos hitaasti. Voit asua täällä, voit yrittää viljellä, voit tehdä mitä haluat, mutta sanon sinulle yhden asian, poika. Kukaan ei ole koskaan saanut mitään tästä maasta, etkä sinä tule olemaan ensimmäinen. Matti tunsi vihan nousevan, mutta samalla hän tunsi jotain vihaa vahvempaa, itsepäisyyttä. Halun todistaa suurtilallisen olevan väärässä, koska sitä tämä oli. Ei palkkio, vaan testi, ansa, tapa sanoa, et pysty siihen. Hyväksyn sen, Matti sanoi katsoen suoraan suurtilallisen silmiin. Suurtilallinen näytti yllättyneeltä hetken, vain hetken. Sitten hän nauroi lyhyen, kuivan naurun. Totta kai hyväksyt, hän sanoi. Koska sinulla ei ole vaihtoehtoa, on tämä tai palata renkipojaksi loppuelämäksesi. Hän heitti savukkeen maahan, astui sen päälle. Kauppakirja on valmis viikon loppuun mennessä. Sen jälkeen tämä maa on virallisesti sinun. Ja sitten näet, mitä tarkoittaa maa, jolla ei ole arvoa. Suurtilallinen kääntyi ja alkoi kävellä takaisin. Mutta ennen kuin hän lähti kokonaan, hän pysähtyi, katsoi taakseen. Ai niin, ja vielä yksi asia. Huomisesta lähtien et enää työskentele minulle. Olet nyt maanomistaja, et enää renki. Älä siis odota enää palkkaa, älä ruokaa ruokalasta, älä mitään. Olet omillasi. Ja hän lähti. Matti jäi sinne yksin, katsoen maata, joka oli nyt hänen. Kuivaa maata, kuollutta maata, maata, jota kukaan ei halunnut, mutta se oli hänen.
Ja ensimmäistä kertaa elämässään hänellä oli jotain, mikä oli vain hänen. Seuraavina päivinä uutinen levisi. Kaikki tilalla tiesivät, kaikki kylällä puhuivat. Renki, joka löysi sonnin, sai maata. Mutta millaista maata? Huonointa mahdollista, sellaista, josta kukaan ei ollut koskaan saanut mitään irti. Matti haki vähät tavaransa renkituvasta, vaihtovaatteet, vanhan huovan, muutaman työkalun, jotka hän oli kerännyt vuosien varrella, ja meni maalle, joka oli nyt hänen. Hän pystytti pressuteltan yhden kuivan puun alle, nukkui siellä ensimmäisen yön, heräsi särkevällä keholla ja kasteen kostuttamilla vaatteilla. Mutta hän ei luovuttanut, hän alkoi työskennellä. Hän kuokki kovaa maata vanhalla kuokalla, siivosi kiviä, repi kuivien rikkaruohojen juurakoita. Hän työskenteli kuuman auringon alla, kunnes hänen kätensä olivat vereslihalla. Hän työskenteli, kunnes ei enää jaksanut. Ja seuraavana päivänä hän aloitti alusta. Jotkut työntekijät kulkivat kaukaa ja katsoivat. Kukaan ei auttanut, kukaan ei sanonut mitään. He vain katsoivat, kuin seuraisivat jonkun kaivavan omaa hautaansa. Viikkoa myöhemmin kauppakirja oli valmis. Suurtilallinen käski Matin päätaloon. Hän ojensi paperit seremonioitta, silmiin katsomatta. Tässä, nyt se on virallista. Maa on sinun, ja niin on ongelmakin. Matti otti paperit, luki niitä hitaasti yrittäen ymmärtää kaikki sanat. Mutta ei ollut väliä. Ymmärsikö hän vai ei? Tärkeää oli, että se oli totta. Hänellä oli maata. Hänellä oli pala maata, joka oli hänen. Kun hän tuli ulos päätalosta, hän näki Helenan seisovan kuistilla. Tämä ei sanonut mitään, katsoi vain häntä samalla ilmeellä kuin silloin, kun he olivat löytäneet sonnin. Katseella, joka sanoi, minä varoitin sinua. Mutta se sanoi myös jotain muuta, jotain mitä Matti ei osannut aivan tulkita. Ehkä sääliä, ehkä kunnioitusta, ehkä molempia. Hän palasi maalleen, kuivalle maalleen, pressutelttaansa ja jatkoi työtä, koska nyt ei ollut enää paikkaa minne palata. Tämä oli kaikki, mitä hänellä oli. Ja kaikki odottivat hänen luovuttavan. Kaikki odottivat hänen epäonnistuvan, erityisesti suurtilallinen Eero Korpela. Mutta mitä kukaan ei tiennyt, oli se, että Mattia oli aliarvioitu koko hänen elämänsä ajan. Ja hän oli oppinut yhden asian. Kun kaikki odottavat sinun epäonnistuvan, ainoa vaihtoehto on todistaa heidän olevan väärässä. Ensimmäiset viikot olivat vaikeimmat. Matti heräsi särkevään kehoon, kädet täynnä rakkoja, selkä jännittyneenä jatkuvasta kaivamisesta. Mutta hän jatkoi. Joka päivä auringon noususta auringonlaskuun hän työskenteli sillä kuolleelta näyttävällä maalla. Hän rakensi pienen puumökin. Se ei ollut kaunis, siinä ei ollut viimeistelyä, mutta siinä oli 4 seinää, katto ja ovi, joka sulkeutui. Se oli enemmän kuin pressuteltta, se oli alku. Vähillä rahoilla, jotka hän oli säästänyt vuosien työstä, Matti osti siemeniä, papuja, maissia, perunaa, yksinkertaisia asioita, jotka kasvoivat missä vain, tai niin hän ainakin luuli. Hän muokkasi maan huolellisesti, kaivoi suorat vannot, istutti jokaisen siemenen oikeaan syvyyteen, kasteli vedellä, jota hän haki pienestä kaivosta, jonka oli itse kaivanut. Hän teki kaiken juuri niin kuin oli nähnyt muiden maanviljelijöiden tekevän koko elämänsä ja odotti. Viikko kului. Ei mitään. 2 viikkoa. Ei mitään. 3 viikkoa. Muutama siemen iti, pienet vihreät varret puhkaisivat kovan maan. Matti tunsi sydämensä kiihtyvän. Se toimi. Maa vastasi. Mutta seuraavalla viikolla, kun hän palasi katsomaan, idut olivat nuutuneita, kellertäviä kuolemaisillaan. Hän kasteli enemmän, hoiti enemmän, valvoi öitä miettien, mitä teki väärin. Mutta teki hän mitä tahansa, kasvit eivät kasvaneet. Ne itivät, sinnittelivät muutaman päivän ja sitten kuolivat. Ongelma oli maaperässä. Matti ei ymmärtänyt maasta paljon, mutta tarpeeksi tietääkseen, ettei tämä ollut normaalia. Maa oli liian kovaa, liian kuivaa. Vaikka hän kasteli, vesi tuntui katoavan kuin maa joisi kaiken, eikä jättäisi mitään kasveille. Kuukausi kului, 2 kuukautta. Matin pieni rahavaranto oli hupenemassa. Hänen piti ostaa ruokaa, ostaa lisää siemeniä, tarvitsi parempia työkaluja, mutta raha meni nopeasti, eikä mikään kasvanut. Silloin hän yritti pyytää apua. Hän meni kylälle lauantai-aamuna, astui rautakauppaan, josta maanviljelijät ostivat tarvikkeensa. Omistaja tunsi hänet,
oli myynyt työkaluja Korpelan tilalle vuosia. Tarvitsen lannoitetta, Matti sanoi, ja lisää siemeniä. Voin maksaa seuraavasta sadosta. Omistaja katsoi häntä tiskin yli. Ei sanonut hetkeen mitään, katsoi vain. Tiedäthän sinä, ettei mitään satoa tule, vai mitä? Hän sanoi lopulta. Kyllä tulee, Matti vastasi. Tarvitsen vain vähän lisää aikaa. Mies pudisti päätään. Matti, kaikki tietävät, ettei se maa ole minkään arvoinen. Hukkaat vain aikaasi, ja minä en aio hukata omaani myymällä velaksi jollekin, joka ei pysty maksamaan. Mutta minä olen pahoillani, mutta en. Matti yritti toisesta paikasta ja kolmannesta. Vastaus oli aina sama. Kukaan ei halunnut myydä velaksi. Kukaan ei uskonut hänen onnistuvan. Hän oli mies, joka oli saanut alueen huonoimman maan. Mies, joka yritti mahdotonta. Hän palasi maalleen tyhjin käsin. Istui rakentamansa mökin kuistille, katsoi edessään olevaa maata, halkeilutta maata, kuolleita kasveja, ja ensimmäistä kertaa hän tunsi epäilyksen todella kasvavan. Ehkä kaikki olivat oikeassa. Ehkä se maa todella oli kelvoton. Ehkä hän tuhlasi aikaa, rahaa ja elämäänsä taistelussa, jota ei voinut voittaa. Päivät kävivät raskaammiksi. Matti jatkoi yrittämistä, mutta nyt se oli erilaista. Ennen hänellä oli toivoa, nyt hänellä oli itsepäisyyttä. Hän jatkoi, koska ei osannut muutakaan. Koska luovuttaminen tarkoitti paluuta Korpelan tilalle, tarkoitti sen hyväksymistä, että hän oli hävinnyt. Eikä hän voinut tehdä sitä. Eräänä iltapäivänä, kun hän kuokki jälleen yhtä maapalaa, hän kuuli askelia takanaan. Hän kääntyi ja näki yhden Korpelan tilan rengeistä, Jukka-nimisen miehen, jonka Matti oli tuntenut vuosia. No, Matti, Jukka sanoi pysähtyen muutaman metrin päähän. Miten sujuu? Matti pyyhki hienotsaltaan. Suurjuu, hän vastasi antamatta yksityiskohtia. Jukka katseli ympärilleen. Maata, kuolleita kasveja, yksinkertaista puumökkiä. Kuulin, että tarvitsisit työkaluja, hän sanoi. Tarvitsen. Voin lainata sinulle joitakin, mutta on yksi ehto. Matti odotti. Suurtilallinen ei saa tietää. Jos hän saa tietää, että autoin sinua, menetän työni. Ymmärrätkö? Matti ymmärsi. Jopa työntekijät pelkäsivät vastustaa suurtilallista. Matin auttaminen oli kuin haastaisi isännän, eikä kukaan halunnut tehdä sitä. Kiitos, Matti sanoi. Mutta ei tarvitse. En halua, että sinulle tulee ongelmia minun takiani. Jukka kohautti olkapäitään. Olen joka tapauksessa lähdössä. Sain töitä toiselta tilalta, mutta ajattelin, että sinun pitäisi tietää yksi asia. Mitä? Kylällä puhutaan. Sanovat, että suurtilallinen lyö vetoa, kuinka kauan kestät. Jotkut sanovat 3 kuukautta, toiset 6. Mutta kukaan ei usko, että selviät vuotta pidempään. Matti tunsi vihan puristavan rintaansa. Suurtilallinen oli tehnyt hänen elämästään pelin, vedonlyönnin, vitsin kylän viihdykkeeksi. Entä sinä? Matti kysyi. Kuinka kauan sinä luulet minun kestävän? Jukka oli hetken hiljaa, sitten hymyili surullisesti. Luulen, että olet itsepäisempi kuin kukaan arvaakaan. Mutta itsepäisyys ei saa kasveja kasvamaan, Matti. Joskus on vain hyväksyttyä, että taistelee hävittyä taistelua. Ja hän lähti. Matti jäi seisomaan siihen, kuokka kädessään, katsoen tyhjää maata. Ja silloin hän tajusi totuuden. Hän oli täysin yksin. Ilman apua, ilman tukea, ilman ketään, joka uskoisi häneen. Yksinäisyys oli pahempaa kuin työ. Se oli pahempaa kuin kuiva maa. Se oli pahempaa kuin kuolleet kasvit, koska yksinäisyydellä oli paino. Se satutti eri tavalla, jota ei voinut korjata millään työkalulla. Sinä yönä Matti ei saanut unta. Hän makasi ohuella patjallaan, tuijotti puista kattoa, mietti, pitäisikö hänen jatkaa, mietti, kannattiko se, mietti, oliko hänellä mitään mahdollisuutta onnistua, ja silloin hän kuuli äänen ulkoa. Kevyitä, varovaisia askelia. Hän nousi hitaasti, otti puukapulan, jota käytti työkaluna, avasi oven varovasti, ja siellä ulkona, mökin edessä seisoi Helena. Hänellä oli kädessään liinalla peitetty kori. Hänen kasvonsa olivat jännittyneet, kuin hän olisi tekemässä jotain väärää. Mitä sinä täällä teet? Matti kysyi laskien puukapulan. Toin ruokaa, hän sanoi ojentaen korin. Ei paljon, mutta pitäisi riittää muutamaksi päiväksi. Matti ei liikkunut, katsoi vain häntä. Miksi? Koska tiedän, mitä isäni tekee.
Ja tiedän, ettei kukaan auta sinua. Ajattelin, että tarvitset apua. Matti otti korin. Se tuntui painavalta. Sisällä oli leipää, juustoa, hedelmiä ja pala kuivalihaa. Ei paljon, mutta enemmän kuin hänellä oli. Kiitos, hän sanoi, ja ääni tuli ulos hiljaisempana kuin hän oli aikonut. Helena katsoi maata hänen takanaan, kuivaa maata, epäonnistuneita yrityksiä. Yrität viljellä väärin, hän sanoi. Miten niin? Tämä maa. Muistan isoäitini puhuneen siitä. Hän sanoi, että täällä on jotain erilaista, jotain, minkä ihmiset ovat unohtaneet. Helena astui askeleen eteenpäin. Tässä maassa on salaisuus, jokin, minkä vuoksi se ei vastaa kuten muut. Mutta isoäitini ei koskaan kertonut minulle, mikä se on. Hän kuoli ennen kuin ehti selittää. Matti tunsi jonkin muuttuvan sisällään. Se ei ollut vielä toivoa, mutta lähellä sitä. Luuletko, että sen voi selvittää? Helena katsoi häntä, ja ensimmäistä kertaa kaiken alkamisen jälkeen Matti näki jotain erilaista hänen kasvoillaan. Se ei ollut sääliä, ei kunnioitusta. Se oli kumppanuutta. Voin yrittää, hän sanoi. Mutta sen on pysyttävä salassa. Isäni ei saa tietää, että autan sinua. Jos hän saa tietää, ymmärrän. Helena nyökkäsi, astui askeleen taaksepäin. Katson mitä löydän, mutta älä luovuta vielä, Matti. Tässä maassa on jotain. Tunnen sen. Ja ennen kuin hän ehti vastata, Helena kääntyi ja lähti, kadoten yön pimeyteen. Matti jäi seisomaan siihen, kori kädessään, katsoen suuntaan, johon Helena oli mennyt. Ja ensimmäistä kertaa viikkoihin hän tunsi jotain, jonka oli unohtanut. Se ei ollut täyttä toivoa, mutta se oli sen alku. Helena palasi 3 päivää myöhemmin. Oli taas yö, tarpeeksi myöhäistä, ettei kukaan näkisi, tarpeeksi aikaista, jotta hän ehtisi takaisin ennen kuin hänen isänsä huomaisi. Tällä kertaa hän ei tuonut ruokaa, hän toi jotain muuta, vanhan muistikirjan. Sivut olivat kellastuneet, kannet kuluneet ajan saatossa. Löysin tämän päätalon vintiltä, hän sanoi ojentaen kirjan Matille. Se oli isoäitini. Siinä on muistiinpanoja tilasta, maista ja jotain tästä maapalasta. Matti avasi kirjan varovasti. Käsiala oli pientä, paikoitellen vapisevaa, vaikealukuista heikossa öljylampun valossa. Mutta hän onnistui tulkitsemaan muutaman sanan. Lähde, vesi, suuri kivi, haudattu. Isoäitisi kirjoitti lähteestä, hän kysyi. Helena nyökkäsi. Hän sanoi, että tämä osa tilasta oli erilainen. Vuosia sitten, kun isoisoisäni oli vielä elossa, tämä maa tuotti. Siellä oli vettä, elämää. Mutta jotain tapahtui. Jotain muuttui. Mitä? En tiedä tarkalleen, mutta muistiinpanojen perusteella näyttää siltä, että joku käänsi veden tai tukkilähteen. Isoäitini kirjoitti, että vesi on yhä täällä alla. Se on vain tukossa. Matti katsoi ulos maalleen, kuivaan ja halkeilleeseen maahan. Jos siellä alla oli vettä, kaikki kävi järkeen. Miksi maaperä oli niin kovaa? Miksi kasvit eivät kasvaneet? Maa oli janoinen, ja vesi oli vankina. Miten löydän sen lähteen? Hän kysyi. Helena selasi kirjaa sivulle, jossa oli piirros. Se ei ollut kovin selkeä, vain muutamia viivoja, jotka näyttivät osoittavan paikkoja. Puu, kivi, X merkkaamassa pistettä. Sen on oltava tässä, hän sanoi osoittain piirrosta. Lähellä sitä käppyräistä puuta. Oletko nähnyt sen? Matti oli nähnyt sen. Se oli yksi harvoista puista, jotka olivat yhä pystyssä, aivan maapalan keskellä. Vanha, käppyräinen, kuiva kuten kaikki muukin. Aloitan kaivamisen huomisaamuna, hän sanoi. Odota. Helena tarttui hänen käsivarteensa. On yksi asia, joka sinun pitää tietää, Matti odotti. Isäni tietää, että olen ollut poissa kotoa öisin. Hän ei ole vielä saanut selville, missä olen käynyt, mutta hän epäilee. Hän kyseli minulta tänä aamuna. Halusi tietää, tapaanko jotakuta, juoninko jotain. Mitä sanoit? Valehtelin. Sanoin, että olen vain kävellyt, ajatellut. Mutta hän ei oikein uskonut. Matti, isäni on. Hän on vaarallinen, kun tuntee itsensä uhatuksi. Jos hän saa tietää, että autan sinua. Älä sitten tule enää, Matti keskeytti. Olet tehnyt jo tarpeeksi. Annoit minulle sen, mitä tarvitsin. Nyt pärjään yksin. Helena pudisti päätään. Ei se ole vain sitä. Haluan nähdä sinun onnistuvan. Haluan nähdä hänen ilmeensä, kun todistat, että tämä maa on arvokas.
mutta sinun on oltava nopea, ennen kuin hän saa tietää. Hän katsoi taakseen kuin tarkistaen, oliko joku seurannut. Minun on pysyttävä poissa jonkin aikaa, ainakin kunnes isäni lakkaa epäilemästä, mutta tulen takaisin, lupaan. Ja ennen kuin Matti ehti vastata, hän oli taas lähtenyt, jättäen hänet yksin vanhan muistikirjan ja hauraan toivon kanssa, että ehkä, vain ehkä, sillä maalla oli pelastus. Seuraavana aamuna Matti heräsi ennen auringon nousua. Ei odottanut edes aamukahvia. Hän otti kuokan, lapion ja meni suoraan käppyräisen puun luo. Hän katsoi piirrosta kirjasta vielä kerran, mittasi askeleita, arvioi sijainnin ja alkoi kaivaa. Maa oli kovaa kuten aina. Jokainen kuokan isku irrotti vain pieniä paloja kuivaa maata. Matin kädet, jotka olivat jo känsittyneet, alkoivat taas särkeä, mutta hän ei lopettanut. Tunti kului, 2 tuntia. Aurinko nousi, kuumuus kiristyi. Matti kaivoi, kunnes selkä huusi, kunnes käsivarret vapisivat, kunnes hän ei enää jaksanut. Ja sitten lapio osui johonkin erilaiseen. Se ei ollut maata, se oli kiveä. Matti polvistui, siirsi maan pois käsillään, ja siellä, haudattuna melkein metrin syvyyteen, oli suuri, litteä laakakivi, sileä, painava, tarkoituksella sinne asetettu. Hänen sydämen syrähti. Tämä ei ollut luonnollista. Joku oli asettanut sen kiven sinne. Joku oli haudannut sen, ja sen alle. Hän kaivoi kiven ympäriltä, teki tilaa, työnsi lapion alle ja väänsi. Kivi vastusti. Matti yritti uudelleen ja uudelleen. 4. yrityksellä kivi liikahti hieman. Vain vähän, mutta liikahti. Matti veti syvään henkeä, väänsi kaikilla voimillaan. Lihakset polttivat, suonet pullistuivat, ja kivi alkoi liikkua hitaasti, senttimetri senttimetriltä, kunnes se lopulta kääntyi kyljelleen ja putosi, ja sen alta pulppusi vettä. Ei paljon aluksi, vain noro, pieni suihku, joka nousi maasta, mutta se oli vettä, puhdasta, raikasta, elävää. Matti seisoi siinä polvillaan, katsoi sitä kuin ihmettä, kosketti vettä, tunsi sen valuvan sormiensa välistä, kasteli kasvonsa ja ensimmäistä kertaa kuukausiin hymyili aidosti. Lähde oli tukittu. Joku oli asettanut sen kiven sinne tarkoituksella, tukkinut veden, tappanut maan vähitellen. Eikä Matin tarvinnut olla kovin välkky arvatakseen, kuka sen oli tehnyt, mutta nyt sillä ei ollut väliä. Vesi oli palannut. Hän työskenteli loppupäivän tehden reittiä vedelle. Hän kaivoi pieniä kanavia, ohjasi virran alueille, joilla hän oli yrittänyt viljellä. Vesi virtasi hitaasti, mutta virtasi, ja siellä missä se kosketti kuivaa maata, maa muuttui. Siitä tuli tummempaa, pehmeämpää, elävämpää. Seuraavina päivinä Matti työskenteli tauotta. Hän kasteli maan lähteen vedellä, istutti uusia siemeniä, hoiti jokaista 4 senttiä, ja tällä kertaa se oli erilaista. Siemenet itivät, varret kasvoivat, lehdet avautuivat vihreinä, vahvoina, terveinä. Ne eivät kuolleet viikon jälkeen, ne eivät nuutuneet, ne jatkoivat kasvamistaan. Viikko kului, 2 viikkoa, kuukausi, ja mahdoton oli tapahtumassa. Kuollut maa muuttui vihreäksi. Matti istutti lisää papuja, maissia, kurpitsaa, kaikkea mitä onnistui ostamaan viimeisillä kolikoillaan, ja kaikki kasvoi. Hitaasti, mutta kasvoi. Uutinen alkoi levitä. Jotkut Korpelan tilan työntekijät kulkivat kaukaa ja näkivät vihreyden, näkivät kasvit, näkivät, että jokin oli muuttunut, ja he kommentoivat hiljaa salassa, mutta kommentoivat, oletko nähnyt Matin maata? Olen, siellä kasvaa jotain. Miten hän onnistui? Kukaan ei tiennyt, mutta kaikki näkivät, ja mitä enemmän kasvit kasvoivat, sitä enemmän ihmiset alkoivat kiinnittää huomiota. Helena palasi eräänä perjantai-iltana. Hän pysähtyi maan reunalle ja katseli. Taimet olivat jo korkeita, jotkut maissinvarret olivat melkein 0,5 metriä. Pavut levisivät maata pitkin. Siellä oli väriä, elämää. Onnistuit, hän sanoi, ja hänen äänensä oli erilainen. Siinä oli ylpeyttä, yllätystä, jotain mitä Matti ei osannut tarkalleen tunnistaa. Lähde oli juuri siellä, missä sanoit, Matti vastasi. Joku oli tukkinut sen, asettanut suuren kiven päälle. Helena ei näyttänyt yllättyneeltä. Isäni, hän sanoi yksinkertaisesti, tiesitkö? Aavistin. Isoäitini riiteli hänen kanssaan tästä maasta. Hän sanoi,
ettei isäni voinut antaa sen palan kuolla, että siinä oli historiaa. Mutta isäni ei välittänyt. Hänelle maa, joka ei tuottanut, ei ollut minkään arvoinen, joten hän tappoi maan. Tarkoituksella? Ei tarkoituksella, mutta hän antoi sen kuolla. Ja kun sinä sait sen, se oli hänestä hauskaa, koska hän tiesi, ettei kukaan saisi siitä mitään irti. Matti katsoi kasveja, vihreyttä, joka oli kasvanut, mahdotonta, josta oli tullut mahdollista. Hän oli väärässä, Matti sanoi. Hän tulee olemaan raivoissaan, kun näkee tämän, Helena vastasi. Tiedäthän sen vai mitä? Matti tiesi, eikä välittänyt, koska ensimmäistä kertaa elämässään hän oli todistanut yhden asian. Kaikki, jotka olivat aliarvioineet hänet, olivat olleet väärässä. Mutta Helena oli oikeassa. Suurtilallinen Eero Korpela tulisi olemaan raivoissaan, ja hänen kaltaisensa miehet eivät hyväksyneet häviötä tekemättä mitään. Oli vain ajan kysymys, milloin hän ilmestyisi paikalle. Suurtilallinen Eero Korpela ilmestyi eräänä tiistaiaamuna. Matti oli keräämässä ensimmäisiä papuja, kun hän kuuli hevosen kavioiden äänen. Hän kääntyi ja näki suurtilallisen laskeutuvan polkua pitkin ruskealla hevosellaan, jota hän käytti tilan kiertämiseen. Hän ei ollut yksin. Mukana oli 2 työntekijää, todistajia. Matti laski papukorin ja nousi seisomaan. Pyyhki kätensä housuihinsa, odotti. Suurtilallinen astui alas hevosensa selästä hitaasti, katsoi ympärilleen, näki kasvit, vihreyden, maan, jonka olisi pitänyt olla kuollut, mutta joka oli elossa. Hänen kasvonsa eivät näyttäneet yllätystä, vain vihaa. Kylmää, hallittua vihaa, joten se on totta, hän sanoi astellen muutaman askeleen pellolla. Maa tuottaa. Matti ei vastannut, tarkkaili vain. Suurtilallinen kumartui, otti kourallisen multaa, tunsi sen rakenteen, näki sen olevan kosteaa, tummaa, päästi mullan ja pyyhki kätensä housuihinsa. Löysit lähteen. Se ei ollut kysymys, se oli toteamus. Löysin, Matti sanoi. Ovela poika. Suurtilallinen hymyili kierrosti. Luulin, ettet kestäisi 3 kuukautta, mutta olet itsepäisempi kuin kuvittelin. Hän käveli kasvirivien välissä, kosketti joitakin lehtiä, katsoi maissin varsia, jotka olivat jo melkein metrin korkuisia. Pysähtyi taas Matin eteen. Todistit pointtisi, suurtilallinen sanoi. Maa ei ollut kuollut, se oli vain janoinen. Ja nyt sinulla on tuottava maa, onneksi olkoon. Matti tiesi, ettei se ollut kehu, se oli valmistelua johonkin. Suurtilallinen ei koskaan kehunut haluamatta jotain vastineeksi, mutta me tiedämme, ettei sinulla ole rahaa pitää tätä kaikkea käynnissä, suurtilallinen jatkoi. Sinulla ei ole kunnon työkaluja, ei tarpeeksi siemeniä, ei mitään muuta kuin tämä pieni viljelmä ja paljon tahtoa. Hän piti tauon, laittoi kätensä puuskaan, joten tulin tekemään tarjouksen. Matti odotti hiljaa. Oletko nähnyt keisaria sen jälkeen, kun sait tämän maan? Suurtilallinen kysyi. Matti pudisti päätään. Hän ei ollut edes ajatellut sonnia. Oli ollut liian kiireinen yrittäessään selviytyä. Suurtilallinen kääntyi ja teki eleen. Yksi mukana tulleista työntekijöistä lähti ratsastamaan. Palasi minuutteja myöhemmin vetäen keisaria köydestä. Sonni oli yhtä vaikuttava kuin Matti muisti, ehkä jopa vaikuttavampi. Turkki kiilsi aamuauringossa, lihakset liikkuivat nahan alla. Eläin, joka oli omaisuuden arvoinen. Tämä sonni on arvokkaampi kuin koko tämä maa, suurtilallinen sanoi osoittaen keisaria. Arvokkaampi kuin kaikki, mitä saat tästä irti seuraavan 5 vuoden aikana. Ehkä 10. Hän astui eteenpäin, katsoi suoraan Matin silmiin. Annan sinulle keisarin, sinä palautat minulle maan. Yksinkertaista, saat eläimen, jonka voit myydä ja elää rauhassa loppuelämäsi, tai voit kasvattaa sitä, tai tehdä mitä haluat. Ja minä saan tämän maan, joka, myönnettäköön, on aina ollut minun, tarjous leijui ilmassa. Painavana, houkuttelevana, vaarallisena, Matti katsoi sonnia, sitten katsoi maata. Kasveja, jotka hän oli viljellyt omin käsin, mökkiä, jonka hän oli rakentanut, hikeä, jonka hän oli vuodattanut, yksinäisyyttä, jonka hän oli kohdannut. Se on hyvä tarjous, suurtilallinen jatkoi. Se on helppoa rahaa. Se on rauha. Se on mahdollisuus päästä tästä kaikesta ilman enempää kärsimystä, ilman enempää taistelua. Olet jo todistanut pystyväsi. Olet näyttänyt kaikille, ettet ole pelkuri. Nyt voit levätä. Mutta Matti tiesi, mitä se todella oli.
Se ei ollut tarjous, se oli osto. Se oli suurtilallisen yritys saada takaisin kontrolli. Yritys muuttaa Matin voitto jälleen yhdeksi tappioksi. Jälleen yhdeksi tarinaksi rengistä, joka ei pärjännyt maanomistajana. Entä jos kieltäydyn? Matti kysyi. Suurtilallinen kohautti olkapäitään. Sitten pidät maan. Jatkat taistelua. Jatkat yksin. Jatkat yrittämistä saada toimimaan jotain, mikä tulee aina olemaan vaikeaa. Koska tiedät, ettei kukaan kylällä myy sinulle velaksi. Kukaan ei lainaa sinulle rahaa. Kukaan ei auta sinua. Ja kun ensimmäinen kuivuus tulee, kun ensimmäinen tuhoeläinparvi iskee, kun ensimmäinen ongelma ilmenee, olet taas yksin. Ilman ketään, hän antoi sanojen hautua, sitten jatkoi hiljempaa. Mutta jos hyväksyt tarjoukseni, kaikki muuttuu. Sinusta tulee rikas, kunnioitettu, mies, joka osasi tehdä hyvän kaupan oikeaan aikaan. Kukaan ei kutsu sinua epäonnistujaksi. Olet se ovela, joka voitti suurtilallinen Korpelan kahdesti. Se oli hyvin rakennettu ansa, valhe, joka oli kääritty logiikkaan, koska tuon tarjouksen hyväksyminen ei tekisi Mattia kunnioitetuksi. Se tekisi hänestä jälleen sen, mitä hän aina oli ollut. Rengin, miehen, joka hyväksyi isännän säännöt, miehen, jonka voi ostaa. Matti katsoi jälleen keisaria. Sonnia, jonka hän oli löytänyt, Sonnia, josta kaikki alkoi. Eläintä, joka oli arvokkaampi kuin raha, jota hän koskaan tulisi näkemään. Sitten hän katsoi maata. Yksinkertaista mökkiä, vihreitä kasveja, omien kättensä työtä, ja teki päätöksensä. En, hän sanoi. Suurtilallinen näytti aidosti yllättyneeltä, ehkä ensimmäistä kertaa koko tämän ajan. En, hän toisti. Tämä sonni ei koskaan ollut minun. Minä vain löysin sen. Mutta tämä maa. Matti piti tauon, katsoi ympärilleen. Tämä maa on nyt minun. Seurannut hiljaisuus oli tiivis. Suurtilallisen mukana tulleet työntekijät vilkuilivat toisiaan. Suurtilallinen itse seisoi paikallaan, prosessoi vastausta. Sitten hän alkoi nauraa. Se ei ollut iloinen nauru. Se oli epäuskon, vihan naurua. Jonkun, joka ei ollut tottunut kuulemaan sanaa ei. Teet virheen, suurtilallinen sanoi, ja hänen äänensä oli muuttunut. Se oli matalampi, vaarallisempi. Luuletko, että tämä pieni voitto merkitsee jotain? Luuletko, että koska sait muutaman kasvin kasvamaan, olet minun vertaiseni? En ole sinun vertaisesi, Matti vastasi pitäen äänensä vakaana. Enkä halua olla, haluan vain sen, mikä on minun. Suurtilallinen astui eteenpäin, aivan Matin lähelle. Niin lähelle, että hän saattoi haistaa tupakan hajun hänen vaatteissaan. Tulet katumaan tätä, hän sanoi, tarpeeksi hiljaa, jotta vain Matti kuulisi. Tulet katumaan, että haastoit minut, että kieltäydyit tarjouksestani, koska minä olen täällä, kun sinä epäonnistut, ja sinä epäonnistut. He aina epäonnistuvat. Ja sitten hän etääntyi, nousi hevosensa selkään, teki eleen työntekijöille viedä keisari pois. Ennen lähtöään hän katsoi Mattia viimeisen kerran. Nauti niin kauan kuin kestää, poika, koska sinun kaltaisesi miehet eivät kauan pysy maanomistajina. Te palaatte aina sinne, mistä tulittekin. Ja hän ratsasti pois. Matti jäi seisomaan siihen, taas yksin. Mutta tällä kertaa se oli erilaista. Tällä kertaa hän ei tuntenut pelkoa, ei epäilystä. Hän tunsi jotain, mitä ei ollut koskaan ennen tuntenut. Jotain, jolla ei ollut nimeä, mutta joka tuntui vapaudelta. Sinä iltana Helena ilmestyi. Hän oli nähnyt isänsä palaavan Matin tiluksilta, oli nähnyt vihan hänen kasvoillaan, oli nähnyt keisarin takaisin navetassa. Hän teki sinulle tarjouksen, hän sanoi. Se ei ollut kysymys. Teki. Ja sinä kieltäydyit. Kieltäydyin. Helena oli hetken hiljaa. Sitten hymyili pienen ylpeän hymyn. Isäni palasi kotiin raivoissaan. Rikkoi lasin, huusi työntekijöille, lukittautui työhuoneeseensa. Hän pysähtyi, veti syvään henkeä. Ja hän sanoi minulle, että jos tulen tänne uudestaan, minun ei tarvitse enää palata. Että menetän kaiken. Talon, rahat, suvun nimen, kaiken. Matti tunsi sen painon. Helena, sinun ei tarvitse. Tiedän, ettei tarvitse, mutta haluan. Hän katsoi maata, vihreitä kasveja. Olen viettänyt koko elämäni ollen suurtilallinen Korpelan tytär. Tehnyt mitä hän käskee. Olen ollut näkymätön hänen tavallaan. Olen kyllästynyt. Aivan kuten sinä olet kyllästynyt. Mutta sinä
Menetän mukavuuden, menetän rahat, jotka eivät koskaan todella olleet minun. Menetän nimen, joka avaa vain ovia, joista en enää halua kulkea. Hän katsoi suoraan hänen silmiinsä. Mutta en menetä sitä, mikä on tärkeää. En tällä kertaa. Matti oli hiljaa. Hän tiesi tuon valinnan painon. Tiesi, mitä Helena riskeerasi. Toistaiseksi palaan kotiin, hän sanoi. Pakkaan tavarani. Jätän hyvästit sille elämälle, joka minulla oli. Mutta sitten palaan jäädäkseni, jos vielä haluat. Ja sillä hetkellä Matti tajusi, ettei hän enää ollut yksin, että hänen rinnallaan oli joku, joka ymmärsi, joku, joka uskoi, joku, joka oli valmis maksamaan vapauden hinnan. Haluan, hän sanoi. Helena nyökkäsi ja lähti. Viimeisen kerran suurtilallinen Korpelan tyttärenä. Kun hän palasi 3 päivää myöhemmin, hänellä oli mukanaan vain yksi matkalaukku ja hymy, joka kertoi oikean valinnan tehneestä ihmisestä. Vihreä maa levittäytyi heidän edessään. Pieni, vaatimaton, mutta elossa. Ja se oli heidän. Seuraavat kuukaudet olivat Matin elämän työteliäimmät, mutta myös onnellisimmat. Hän ja Helena työskentelivät rinnakkain. Hän tunsi tekniikoita, joita hänen isoäitinsä oli opettanut. Hän tunsi työn voiman. Yhdessä he saivat maan tuottamaan, kuin se ei koskaan ollut tuottanut. Ensimmäinen sato tuli 3 kuukautta myöhemmin. Se ei ollut valtava, ei upea, mutta se oli heidän. Matti keräsi pavut, maissin, kurpitsan. Täytti säkit sillä, mitä maa oli antanut. Ja ensimmäistä kertaa hänellä oli jotain myytävää. Hän meni kylälle lauantai-aamuna. Kantoi säkit selässään, pystytti kojun torille ja odotti. Aluksi kukaan ei pysähtynyt. Ihmiset kulkivat ohi, katsoivat, mutta eivät ostaneet. He tiesivät, mistä se tuli. Tiesivät sen olevan sitä kelvotonta maata. Maata, jonka suurtilallinen oli antanut rangaistukseksi. Eikä kukaan halunnut uhmata suurtilallista. Mutta sitten eräs nainen pysähtyi. Katsoi papuja, otti muutaman jyvän, tutki niitä. Mitä maksaa, hän kysyi. Matti sanoi reilun hinnan. Ei liian kallis, ei liian halpa, nainen osti. Ja kun hän osti, muut ihmiset pysähtyivät, uteliaina, kiinnostuneina, ja ostivat myös. Aamupäivän loppuun mennessä Matti oli myynyt puolet tuomistaan. Iltapäivän loppuun mennessä hän oli myynyt kaiken. Ja taskussa oli rahaa. Rahaa, jonka hän oli itse ansainnut. Oman kasvonsa hiellä, omien kättensä työllä. Viikot kuluivat. Matti istutti uudelleen, korjasi satoa uudelleen, myi uudelleen, ja joka toripäivä useammat ihmiset ostivat. Useammat ihmiset kunnioittivat. Useammat ihmiset näkivät, ettei se ollut onnea, se oli työtä. Suurtilallinen Eero Korpela sai tietää, tietenkin. Oli mahdotonta olla tietämättä. Koko kylä puhui. Rengistä, josta tuli maanomistaja. Miehestä, joka onnistui tekemään mahdottoman. Miehestä, joka kieltäytyi suurtilallisen tarjouksesta ja onnistui. Mutta suurtilallinen ei tehnyt mitään. Ei ilmestynyt uudelleen. Ei lähettänyt viestejä. Pysyi vain tilallaan, hoiti asioitaan kuin mitään ei olisi tapahtunut. Mutta kaikki tiesivät, että jokin oli muuttunut. Eero Korpela oli hävinnyt, ja kaikki olivat nähneet sen. Helena ei palannut isänsä kotiin. Hän jäi maalle Matin kanssa, auttoi istuttamaan, auttoi korjaamaan satoa, auttoi myymään, ja vähitellen heidän suhteensa muuttui. Se lakkasi olemasta vain kumppanuutta. Siitä tuli ystävyyttä, toveruutta, jotain syvempää, jolle kumpikaan ei osannut antaa nimeä, mutta joka oli siinä, todellinen, aito. Vuosi sen päivän jälkeen, kun Matti oli saanut maan, hän istui puumökin kuistilla. Mökki ei ollut enää niin vaatimaton. Hän oli parantanut sitä, laittanut oikeat ikkunat, korjannut katon, rakentanut 1 huoneen lisää. Se ei vieläkään ollut suuri talo, mutta se oli vankka, se oli hänen. Helena oli hänen vierellään. He katsoivat maata, kasvit kasvoivat vihreinä, terveinä. Lähde jatkoi virtaamistaan, ruokki kaikkea. Mahdoton oli tullut todeksi. Kadutko? Helena kysyi yhtäkkiä. Mitä? Että kieltäydyit sonnista, että pidit maan. Matti mietti hetken, katsoi kaikkea mitä oli rakentanut, kaikkea mitä oli saavuttanut, kaikkea mitä hänestä oli tullut. En, hän sanoi. En hetkeäkään, Helena hymyili. Isäni ajoi ohi eilen, hän sanoi huolettomasti. Matti käänsi päätään yllättyneenä.
Ajoiko? Ajo. Ei pysähtynyt. Ainoastaan ratsasti hevosella tietä pitkin. Katsoi maata, näki kasvit, näki talon ja jatkoi matkaansa. Sanoiko hän mitään? Ei tarvinnut. Hänen ilmeensä sanoi kaiken. Matti kuvitteli kohtauksen. Eero Korpela ohittamassa maata, jonka oli antanut rangaistukseksi. Näkemässä sen tuottavan, näkemässä sen elossa. Näkemässä, että mies, jota hän oli aliarvioinut, oli onnistunut. Tiedätkö, mikä on hassua? Helena jatkoi. Keisari katosi taas. Matti katsoi häntä. Katosi. Niin. Kukaan ei tiedä, minne se meni tällä kertaa. Isäni etsi yksin. Ei tehnyt lupausta, ei tarjonnut mitään. Etsi vain hiljaa, kuin ei haluaisi kenenkään tietävän menettäneensä jotain tärkeää. Hän hymyili pienen hymyn. Mutta ketään ei kiinnostanut, koska kaikki jo tiesivät, ettei Sonni koskaan ollut se, mikä oli tärkeää. He olivat hetken hiljaa, mukavassa hiljaisuudessa, sellaisessa, joka on olemassa vain ihmisten välillä, jotka ymmärtävät toisiaan ilman sanoja. Mitä aiot tehdä nyt? Helena kysyi. Miten niin? Maa tuottaa. Sinulla on rahaa, ruokaa, kaiken mitä tarvitset. Mitä seuraavaksi? Matti mietti. Hän ei ollut paljon ajatellut seuraavaa. Oli ollut liian kiireinen eläessään tätä hetkeä. Taidan jatkaa viljelyä, hän sanoi. Parantelen taloa vähän lisää. Ehkä ostan lisää työkaluja, ehkä viljelen muita asioita. Asioita, joista en vielä tiedä, onnistuvatko ne. Mutta yritän. Vain senkö? Helena kysyi, ja hänen äänensävyssään oli jotain erilaista. Matti katsoi häntä. Todella katsoi. Näki naisen, joka oli riskeerannut kaiken auttaakseen häntä, joka oli haastanut oman isänsä, joka oli pysynyt hänen rinnallaan, kun kaikki muut olivat kääntäneet selkänsä. Entä sinä, hän sanoi yksinkertaisesti. Haluan, että jäät. Jos haluat jäädä. Helena ei vastannut heti. Katsoi vain eteensä, vihreälle maalle, maalle, jonka he olivat yhdessä pelastaneet. Haluan, hän sanoi lopulta. Ja sitten hiljempaa, olen aina halunnut. Ja siinä, sillä vaatimattomalla kuistilla, sillä maalla, joka oli annettu rangaistukseksi, mutta josta oli tullut koti, Matti ymmärsi totuuden, jota ei ollut koskaan aiemmin tajunnut. Palkintoyksilö ei koskaan ollut todellinen palkinto. Sonni oli vain symboli, tyhjä pokaali, jota Eero Korpela esitteli näyttääkseen valtaansa. Mutta todellinen valta ei ollut kauneimman sonnin omistamisessa, ei suurimman tilan omistamisessa, ei siinä, että omisti enemmän maata kuin kukaan muu. Todellinen valta oli siinä, että omisti jotain omaa. Jotain, minkä oli itse rakentanut, jotain, mitä kukaan ei voinut ottaa pois. Ei siksi, että se oli kirjoitettu paperille, vaan siksi, että se oli kirjoitettu hikeen, vereen, taisteluun. Se pieni maa oli arvokkaampi kuin koko Eero Korpelan valtakunta, koska se maa oli vapaa, rehellinen, tosi. Muutamaa kuukautta myöhemmin Matti oli torilla myymässä uutta satoa. Ihmiset pysähtyivät jo hänen kojulleen ensimmäisenä. Tiesivät jo, että tuote oli hyvä, kunnioittivat jo työtä. Ja Eero Korpela ajoi Matin maan ohi viimeisen kerran. Kaukaa, hevosensa selässä. Katsoi vihreää maata, terveitä kasveja, taloa, jonka Matti oli rakentanut. Seisoi siinä hetken, ehkä 2, vain katseli. Sitten käänsi hevosensa ja ratsasti pois. Hitaasti, pienempänä kuin oli saapunut, ja Matti palasi töihin. Koska oli maata hoidettavana, kasveja korjattavana, elämä elettävänä, palkintosonnia ei koskaan löydetty. Se katosi historiasta niin kuin katoavat asiat, jotka tuntuvat tärkeiltä, mutta eivät pohjimmiltaan ole. Jäljelle jäi maa, talo, kasvit ja mies, joka oli oppinut, ettei hänen oma arvonsa riippunut siitä, mitä muut hänestä ajattelivat. Se riippui siitä, mitä hän pystyi rakentamaan, kun kukaan ei katsonut, ja sitä kukaan ei voinut ottaa häneltä pois. Matti heräsi aikaisin, työskenteli koko päivän, ja silti tuntui, ettei mikään muuttunut. Monet ihmiset elävät niin. Kun hän hyväksyi sen kuivan maan, se ei johtunut siitä, että hän uskoi onnistuvansa, vaan siitä, ettei hänellä ollut enää paikkaa minne palata. Oli päiviä, jolloin mikään ei kasvanut. Oli päiviä, jolloin teki mieli luovuttaa, kuten monilla, jotka jatkavat yrittämistä hiljaisuudessa. Ja kun helppo tie ilmestyi, hän ymmärsi yksinkertaisen asian. Jos hän hyväksyisi sen, hän palaisi samaan vanhaan paikkaan.
Lopulta Matti ei voittanut parasta palkintoa. Hän voitti jotain vaikeampaa, jatkamisen. Ja joskus tosielämässä voittaminen ei ole perille pääsemistä. Se on sitä, ettei luovuta itsensä suhteen.